Moikka! Mä oon Miina Varjonen. Ja mä oon Hirsi Kankaasatu. Me ollaan tällä hetkellä Lempäälän Sääksjärvellä Karhumäen tiellä. Ja myyntiin on tullut kerrostalo 2 jo 57,5 neliöinen. Ja tää on asunto Oy Kauriinpelto, joka on valmistunut 74 vuonna. Ja tähän on tehty 2019 putkisaneeraus. Mennään kurkkaan tarkemmin, miltä tuolla kodissa näyttää. Isona plussana on se, että asunto on tyhjillään, niin muuttamaan pääset melko ripeästi.